aina silloin tällöin tätä kanavaa tehdessä, niin tulee vastaan tämmöisiä tilanteita, joissa ei aiemmin ole ollut. Ja tänään on niistä ehkä sinällään niin kuin ihmeellisin tai ainakin ainutlaatuisin. Nimittäin tämän päivän ase, joka tänään Suutten Tellissä on, niin on ase, jota mä en ole ikinä ennen edes nähnyt livenä. Mä en ole koskaan pitänyt sitä kädessä, mä en ole koskaan ampunut sen laukoistakaan. Ja minä en ole vielä edes avannut tätä keissiä, jossa se tuli. Eli kyseessä on ase, mikä tuli aina tuolta Ylä-Lapista asti, eli Ylä-Lapin toiminta-ampujilta, mulle lainaan. Ihmisiltä, jota en ole siis ikinä ennen tavannut, mutta he on katsonut tätä kanavaa ja halus nimenomaan mahdollistaa mulle sen ja teille sitä kautta sen, että me päästään tää asettena ampumaan. Eli kyseessä on Bull Armorin 2011 9mm pistooli, johon tutustutaan nyt yhtä aikaa. Eli samaan aikaan, kun tää tulee teille tutuksi, niin se tulee myös mulle tutuksi. Sinällä on aika mielenkiintoinen konsepti, mutta koska haluan nyt tietää, millainen tää on, niin avataan se keissi ja katsotaan, mitä tää ase on syö. No on kyllä komea. Joo. Me tämän aseen omistajalle sanoin tuossa pari päivää sitten, että niin ikävältä kuin se kuulostaakin, niin me todella toivon, että tämä ase ei ole kauhean hyvä. Koska ongelma on se, että jos tämä on kauhean hyvä, niin tulee mulle muuten kalliiksi, koska 2011 on semmonen, mikä pitäisi jokaisessa onnellisessa kodissa olla. Ja mulla ei semmoista ole. Sen takia tää on mulle nyt lainassa. Ja jos tää osoittautuu ihan piru hyväksi, niin tulee muuten kalliiksi. Mutta ensivaikutelmat, ennen kuin aletaan ampumaan, niin toisin kuin normaalisti Suutten Tellissä, niin aseethan on mulle tuttuja, mutta kun tää kyseinen ase ei oo, niin käydään sitä nopeasti tässä läpi. Eli kyseessä on tosiaan 9mm pistooli, 2011, niin puhutaan siitä myöhemmin lisää, mitä se tarkoittaa. Päällä on Holosanin punapistetähtäin. Holosanin tähtäimet on semmosia, mistä itsellä on kyllä hyvinkin paljon kokemusta eri malleista ja tykkään Holosaneista kovasti. Ne on hintalaatusuhteeltaan mun mielestä niin kuin mahdollisesti markkinoiden ihan parhaimmistoa. Noin muuten niin vaikuttaa kyllä siis... Vaikuttaa aika hyvältä, valitettavasti. No joo, nyt loppuu tää lätinä, nyt ammutaan vähän sen, niin päästään oikeesti testaa, millainen se on. Asehan on semmonen, mikä niinku, semmonen virhe, mihin kun me paljon vedän tietenkin aloittelijakursseja, siis sadoille aloittelijoille, koko päivän kursseja vuositasolla ja sit valmennuksia ja parin tunnin vetoja, lyhyempiä vetoja, niin tuhansille. Niin tulee semmonen niinku aika paljon tatsia siihen, että miten aloittelijat monesti tätä lajia näkee, ihan samalla tavalla, miten on nähnyt itekin aikanaan. Niin yksi isoja virheitä on se, että rakastutaan johonkin aseeseen niinku liian vähällä käyttökokemuksella, tai puhumattakaan siitä, että sille ei ihan oikeasti ole päästy ampumaan sillä aseella, vaan sitten mennään myymälän kattoon tai katsotaan sen netistä, ajatella, että toi olisi hieno. Sen jälkeen katsotaan myymälästä, että tämähän tuntuu hyvältä, mutta ei ihan oikeasti päästä ampumaan niillä aseilla, koska se ampuminen on kuitenkin se, missä se loppujen lopuksi se tulee esille se, että millainen se ase on, miten se handlaa, miten luotettava se on, miten tarkka se on. Joo, voi olla, että ei pääse niin suuria laukausmääriä ampumaan, että saisi niin kuin kaikkiin näihin vastaukset. Mutta kun pääsisi edes vähän, niin saisi vähän muuallakin siihen tuntumaan kuin siinä liikkeessä käpistellä. Joten siitä syystä ladataan ase ja ammutaan. Perus 9/2011, lipas sisään, luistista kiinni, veto ja irrotus. Nyt kun teillä on punapistetähtään tässä päällä, niin joko voi ottaa sieltä niin totta kai tästä tähtäimen yli, tästä saa ihan hyvä otteen ja ladata se aseen. Tai vaihtoehtoisesti täällä on rypytykset täällä piipun päässä, niin vedetään siitä taaksepäin, päästetään irti. Latautuu muuten aika kivuttoman mukavasti. Ammutaan pari laukasta. Tämmösiä aseita saisi tehdä, että on ihan liian helppo ampua. Mä pistin vähän punapistetähtäimestä tehoa pienemmälle, koska jos se on liian kirkkaana, niin kuin mä olin nyt äsken laittanut tämän liian kirkkaalle, niin se on superkirkkaana, niin se on rosoinen ja sen lisäksi se tuommoisen pienen maalin näkeminen kauempaa on vaikea. Me ollaan nyt jossain 15 metristä, maalina on tuommoinen, mitähän tuossa, 20 senttinen pelti. Niin jos on liian kirkkaana se täplä, niin se peittää sitä maalia liikaa. No niin, nyt on. Ei Jeesus. Toi on tuo punapistetähtäimen käyttäminen. Ollaan puhuttu siitä aiemminkin, että se on semmonen niin kuin tälleen rautatähtäjä ampujalle, niin kuin minä olen lähtökohtaisesti,
vaikka jonkun verran pisteellä ammun, mutta en missään tapauksessa niin paljon kuin raudoilla. Niin alkuun niin hyppää tämmöisen, mä just äskisen videon kuvasin just ennen tätä toisen videon, missä oli rautatähtäimet, niin kun on niihin tottunut, niin pyrkii pitää katseen siinä etujyvässä, mutta kun pitäisi vaan muistaa tuo pisteen kanssa, että se katse kuuluu pitää siellä maalissa, ei tuossa itse pisteen. Niin silloin tämä osuminen on siis, tämä onko nappia paino? Siis, eihän tämmöisiä aseita saisi tehdä, siis tällä osuminen ja ampuminen on vaan niin kuin ihan super helppo. Niin kuin olettaa saattekin. 2011 on vaan ihan tajuttoman hyviä aseita ampua. Mikä 2011 ne sitten oikeasti on, jos ei se ole teille tuttu konsepti? Niin jos 1911 ne teille on, eli 1900-luvun alusta Jenkkiarmeijan alkuperäinen palveluspistoli, tänä päivänäkin varmasti yksi tai onkin yksi myydympiä pistolimalleja, mitä maailmasta löytyy, niin 2011 ne on sitten sen vähän niin kuin isoveli. Koska 1911 on yksirivisellä lippalla olevia aseita. Eli siinä on paukut ihan suoraan päällekkäin lippassa, jolloin lipas on tosi kapea ja ohut. Mikä on hyvä asia siinä mielessä, että se tekee sitä aseen kahvasta myös ohuen. Ja se sopii pienille käsille paremmin, mutta ennen kaikkea siinä on se pointti se, että se mahtuu, menee vaatteiden alle helpommin, jolloin se on helpommin kätkettävissä ja helpommin kannettavissa, jos semmoinen työtehtävä sattuisi olemaan. Tai niin kuin Amerikassa, miksi se on niin suosittu, niin muun muassa siitä syystä, niin siviilien kantoase. 2011 ne on eri juttu. Eli tässä on patruunat nyt kahdessa rivissä. Eli ne on tuolla vähän niin kuin joka toiseen. Eli patruunan kapasiteetti on silloin enemmän. Koska 1911 sen isoin kritisoitava asia, mitä porukka niistä yleensä kritisoi, niin on se, että niihin menee vähän kaliberista ja lippaasta riippuen, niin semmoinen 7-10 patruunaa lähtökohtaisesti. Ja sitä moni miettii, että se on liian pieni patruunakapasiteetti, että haluaisi 15, 17, 20 näin eteenpäin. Tosiasia on se, että noin niin kuin työaseen näkökulmasta en ota kantaa niin kuin henkilökohtaisen siviiliaseen kantamiseen niin kuin siviilissä, koska en sitä tee, koska suomalaiset ei sitä voi tehdä. Mutta työaseen kantamisen näkökulmasta, niin jos sä tarvit enemmän patruunoita kuin vaikka sanotaan 7, niin tilanne on todennäköisesti aika helvetin paha. Eli se on hyvin hyvin epätodennäköinen, jolloin se, että tarvitsä oikeasti 15 tai 19, 20 kuulaseen sun lippaaseen, niin todennäköisesti et. Mutta sit jos tarvit, eli semmonen tilanne on, että sä ihan oikeasti tarvit, niin kyllä mä mieluummin silloin ne ottaisin, kun olisin ottamatta. Eli toisin sanoen se argumentti siihen, että ei niitä tarvi, että mitäpä sitä niin kuin ihan tuommoista höpö hommaa, niin joo, se on äärimmäisen validi argumentti, kun mietitään todennäköisyyksien ja tämmöistä asioista näkökulmasta. Mutta siinä vaiheessa, kun sitä sitten tarvis, niin se argumentti on aika harvinaisen epävalidi. Tiedän myös muun muassa siis suomalaisia poliiseja, jotka kantaa 3-5 patruunaa, tai tiedän keissejä, jos on kantanut 3-5 patruunaa lippassa, koska kyllä niilläkin pärjää. Mitäs sitten, kun ei pärjää? Niin sitä varten meillä on nämä 2011 sit alunperin, eli sä saat 1911 sen hyvät ominaisuudet, mutta sä saat enemmän patruunakapasiteettia. Ja sitä kautta nämä on myös päätynyt kilpa-ammuntapuolelle, eli practical-puolella SRAssa, tämmöisissä toiminta-ammuntalajeissa, niin nämä on supersuosittuja sen takia, että ne on ampuma-ominaisuukseltaan todella hyviä, mutta sulla on näissä järkevää patruunakapasiteetti, jolloin nämä semmoisessa luokassa, jossa sä näillä pystyt ampumaan, niin nämä on siinä hyvin. Katsotaan. Silloin tällöin, jos on tuore lipas, uusi lipas, se vetää liian täyteen. Eli mä vedin tänne nyt niin paljon, kun tänne mahtuu, että tämä jousi on niin kuin tosi kireellä, niin se voi aiheuttaa vähän syöttöongelmia. Varsinkin jos tykkää päästää luistin eteen painamalla luistisalvasta eteen, niin siinä ei riitä inertia tai momentumi viemään sitä paukkua välttämättä suoraan sitä eteen. Silloin auttaa tietyissä tapauksissa se, että vetää luistin taakse ja päästään. Se saa vähän enemmän vauhtia, vähän enemmän matkaa ja sitä kautta se lataa sen aseen paremmin. Tai sitten ei vedä lippaita noin raivotäyteen, mitä itse tuossa äsken tein. Esiin Glock 17 lippaa, ne melipastan aina 15. Sekä reenessä että muutenkin. Siihen on parinkin syytä. Ne menee helposti 5 nipuissa, koska noin patruunan rasiot on yleensä 5 paukkua rivissä, niin se on helppo. Ja sen lisäksi niin menee niiden lajien sääntöihin, mitä minä ammun, niitä luokkia, mitä minä ammun, ja sen lisäksi niin se poistaa ton ongelmat. Se jousi ei ole niin kireenä, jolloin se tai niin nipussa, jolloin se on myös luotettavampi, ja se syöttyy silloin myös helpoin. Mutta ammutaan se lisää. Siis osuminen on superhelppoa, tähtääminen on itsellä vielä vähän vaikea, kun ei ole ihan hirveästi ampunut, tai siis niin paljon enemmän tosiaan ampunut raudoilla, niin pistellä tähtääminen on alkuun aina vähän hankalampi.
mutta siis tämähän on vaan tämmönen niinku osoita ja ammu. Siis, no joo. Niin kuin todettu, niin aika helppoa. Se mikä siitä tekee helppoa, niin puhutaan hetki näistä ergonomiasta. Eli mä mainitsin jo 19.11 se hyvä ergonomia, mistä puhutaan myös muilla videoilla, missä käsitellään niitä aseita. Niin tässä on hyvin sama. Eli tämä kahvakulma, mikä 19.11 siis ja 2011 siis on, eli se on aika tämmöinen pysty. Ei tämmöinen, vaan aika pysty tämä kahvakulma. Jolloin se linjaaminen on tosi tosi helppo ja se tulee jotenkin tosi luonnosta. Mä itse tykkään tämän tyyppisestä kahvakulmasta, vaikka enemmän onkin jyrkemmillä kulmilla ampunut, niin tää on mun mielestä luontaisempi. Ennen kaikkea tää on luontaisempi ja parempi, kun puhutaan nyt punapistetähtäimistä. Eli mä koen, että punapistetähtäimen presentaatio on ihan vähän erilainen, eli se vähän riippuu nyt mitä koulukuntaa se edustat. Mutta joka tapauksessa niin sunhan pitää punapistetähtäimellä niin pitää sitä asetta ihan vähän alempana kuin rautatähtäimellä ammuttaessa. Yleensä se tehdään niin. Niin tämä kahvakulma sopii siihen mun mielestä loistavasti. Eli tämä kun tuo maalille, niin tämä tulee sinne aika lailla niin kuin automaattisesti. Ilman, niin kuin, että sitä joutuu kalastelemaan. Koska punapistetähtäimen ongelma pistoolissa varsinkin alkuun on yleensä se, että sä tuot aseen hirveätä vauhtia maalille, sit sä alat etsiä, että missä hitossa se on se mun piste. Niin tää 2011 sen 1911 sen kahvakulma on semmonen, että se löytyy ihan suoraan. Se on vaan siellä ikkunassa, missä sen kuuluu ollakin. Ja sit se on kun nappia painaisi tuo osuminen. Tuo maali ei oo kuitenkaan kuin tommonen, onko tuon kasiringin kokoinen. Parikymmentsenttinen peltimaali 15 metrissä, niin toi pum. Ja siis ihan superhelppo. Varmistinhan tässä on vastaava kuin 1911 siis, eli peukalovarmistin, mitä käytetään sillä tavalla, että kun sä työnnät aseen maalille, niin sä otat varmistimen pois päältä, kun sä tuot aseen maalilta, niin sä laitat varmistimen päälle. Se otetaan pois painamalla peukalolla alas ja se laitetaan päälle nostamalla peukalolla ylös. Hyvin perinteinen peukalovarmistin. Tässä se löytyy nyt molemmilta puolilta, eli jos sä oot oikeankätinen ampuja, niin sähän käytät sitä oikean käden peukalla tätä vasemmalta puolelta. Mutta jos sä oot vasenkätinen ampuja, niin sulle löytyy varmasti myös tästä asemallista. Se missä se on erityisen hyvä, koska sanotaan, että sä oot vasuri, niin sä voit vaihtaa sen vaan niinku vähäräpuoleiseksi. Eikä se tarvi olla molemmin puolin. Mutta se missä tää on molemminpuolinen varmasti on loistava, niin on se, että jos me vaihdetaan ja me ammutaan nyt yhdellä kädellä. Niin jos sä ammut tukikädellä yhdellä kädellä ja sä joudut lähteä kalastelemaan sitä varmistinta tuota toiselta puolelta, niin menee vähän shadeiksi ja tosi tosi helposti. Varsinkin jos olisi semmoinen tilanne, joku työelämätilanne tai vastaava, että sun vahva käsi on oikeasti pois käytöstä kokonaan, että sille ei vaan voi tehdä mitään. Niin se, että sä pystyt peukalolla manipuloimaan tuolta myös väärän käden puolelta sitä varmistinta, niin se on superhyvä juttu. Mutta siinä on myös hinta, minkä sitä maksaa. Niin kuin aina, se kyllästyttävin juttu, mitä itse kuulee asepuolella, on se, että asia on näin, tai tämä on paras, ja piste, ja huutomerkki. Ei ole, koska joka ikisessä asiassa meidän alalla on niin kuin monta eri puolta, niin tässäkin on. Eli nyt jos sulla on molemminpuolinen varmistin, niin se on hyvä juttu noista syistä, mitä käytiin läpi, mutta se on huono juttu siitä syystä, että nyt kun sulla on se ase kotelossa, niin tämä väärän puolen varmistinhan on uloimpana sinusta, jolloin se ajoneuvossa, tuota ajoneuvosta ulos tai se kolahtoikin keskikonsoli ottaa vöihin kiinni mihin ikinä, niin on mahdollista, että sun varmistin menee pois päältä tahtomattasi. Eli se kolahtaa johonkin ja nyt sulla on varmistamat on ladattu yksitoiminen pistooli kotelossa. Bad juju, ei yhtään hyvä juttu. Niin sen takia yleensä kantoaseessa, jota kannetaan nimenomaan varsinkin vaatteiden alla työaseena, niin käytetään vaan vahvan puolen varmistinta, tai vahvan käden varmistinta, eli täällä aseen vasemmalla puolella oikeakätisellä, vasenkätisellä aseen oikealla puolella. Jotta se varmistin on sun kehon ja aseen välissä vähän niin kuin suojassa, niin se on se syy. Mutta tämmönen, joka on enemmän kilpapistooli ja tai käytettäväksi, tarkoitettu käytettäväksi enemmän semmosessa käytössä, missä täällä ei ole niin väliä, tai semmosen kotelon kanssa, joka suojaa tota varmistinta, niin sillä ei ole silloin merkitystä. Mutta jos sille on sulla merkitystä, niin tää on semmoinen asia, mikä kannattaa ottaa huomioon. Tähän innostui ihan paukuttelemaan. Hyvä. Lipas loppu. Ladataan ase. Lipas sisään. Liikkuvat eteen. Tässä on nyt niin sanottu MacWelli. Eli löytyy täältä
pistoolikahvan täältä alaosasta tämmönen laajennuspalikka. Ja tämän ajatushan on nyt se, että se suurentaa ton suuaukon. Eli nyt kun me lähdetään syöttää sinne uutta lipasta, niin se lippaan ei tarvi osua ihan täydellisesti sinne, vaan se voi tulla vähän tälleen huonossa kulmassa, se voi tulla vähän vinossa vai se voi tulla vähän ohi, niin se silti ohjautuu sinne. Eihän tääkään kaikkea pelasta, eli nyt jos te lyötte sen oikeasti ohi, niin se menee ohi. Mutta siihen voi tulla vähän epäpuhtaammin tonne lipaskuiluun ja se silti syöttyy sinne. Eikä se tökkää samalla tavalla, mitä se tökkää silloin, jos tuota McVelle ei ole. Eli tämä helpottaa lippaan vaihtoa tosi paljon. Ja nopeuttaa ja tekee siitä vähän anteeksi antavamman. Tämän huono puoli on taas se, että tämä tuo pulkkia, jolloin jos taas ase, mitä kannattaisi vaatteiden alla, niin sillä olisi väliä. Nyt tässä kontekstissa, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Siitä on vain iloa ja hyöty. Tämä on vaan niin helppo. Tämä on niin helppo ampua. No, se ollaan varmaan jo käsitelty. Noin muuten. Ja tosiaan punapistetähtäin löytyy päältä. Mulla löytyy jakso punapistetähtäimistä erikseen, tai semmonen niin kuin toinen suuttentelle, missä punapistetähtäimiä käsitellään. Se on C-Z-tan suuttentelle, niin käykää katsoa se. Jos haluatte kuulla enemmän punapistetähtäimen hyvistä ja huonoista puolista, tehdään niistä jossain vaiheessa myös jakso ihan erikseen. Sen lisäksi täältä löytyy kahvavarmistin, täältä kahvan takaosasta, ihan niin kuin yleensä kaikissa 2011 ja 2019. Mutta tämä on otettu pois käytöstä. Eli tämä ei liiku mihinkään. Eli perusajatushan kahvavarmistimessa on se, että kun se on painanut pohjaa, niin ase on varmistettu. Kun se on päästetty irti, niin ase on varmistamaton. Tai kun se on painettu pohjaan, niin se on varmistamaton. Kun se on päästetty irti, niin se on varmistettu. Eli toisin sanoen, kun sä otat siitä normaali otteen, niin se painuu pohjaa ja aseella pystyy ampumaan. Mutta nyt jos se ase sattuisi tippumaan tai se ottaa kolauksen tai sille tapahtuu jotain muuta silloin, kun sitä ei pidetä kiinni, niin ase ei pysty laukeamaan, koska varmisti ei ole pohjassa. Mutta tämä on otettu nyt pois käytöstä sen takia, että kilpapistooleissa monesti, jotka on enemmän urheiluammuntapistooleita, niin tämä otetaan pois sen takia, että sillä poistetaan se mahdollisuus, että se ase ei laukea silloin, kun sen pitää. Sulla on vähän huono ote, sä vaihat tukikäteen ja sun ote ei olekaan, se puristus ei olekaan ihan niin hyvä kuin pitäisi olla. Tai jotain muuta syytä aiheutuu, että se estää sen aseen laukeamisen silloin, kun ei haluttaisi. Niin monet pinnaa tämän kiinni, eli se poistetaan käytöstä ihan vaan tästä syystä. En suosittelisi tätä silloin, jos se on niin sanotusti työelämäasettaa semmoinen, mitä käytetään siinä käytössä, vaan parempi olisi, että siinä on se kahvavarmisti, mutta se on oikeasti hyvin sovitettu, koska näiden ongelman välillä on se, että ne on ihan paskasti sovitettuja ja ne ei toimi silleen, niin kuin ne pitäisi. Jos se on hyvin sovitettu, niin en kokisi siinä mitään ongelmaa, mutta ymmärrän täysin, miksi kilpapistollista joku sen ottaisi pois, koska ei sille ole siinä minkäänlaista käyttöä. Punapistetähtäimen paras puoli on ehdottomasti se, että sen ei tarvi olla tuon täplän aivan tuossa ikkunan keskellä, jotta sillä osuu. Vaan se voi olla ihan missä sattuu. Niin kauan kun sä näet sen tuolta ikkunasta ja se on sen maalin päällä, niin ei muuta kuin tulta päin. Aivan siis, niin kuin, ai että on mukavaa. Muuten tästä aseesta niin lamppukisko alla, jos haluaa laittaa pistoolivalon, niin pystyy laittaa. 1911 sai sitä perinteisesti tietenkään niin back in the day ollut, mutta 2011 sinkin sitä on nykyään tullut ja löytyy myös 1911 tietystä malleista. Päältä löytyy tosiaan täältä luistin etupäästä rypytykset ja näiden pointtina on se, että sä pystyt manipuloimaan luistia tätä aseen etupäästä. Sillä on pointtinsa, eli nyt jos pitäisi tehdä vaikka ykköstyypin häiriön poisto, sanotaan, että sulla ase sanoo klik ja se laukee, sä lyöt lippaan pohjaa ja lähdet tältä päältä vetämään taakse ja palauttaa, ja sit palautat sun käden tonne otteelle, niin tää liike on aika pitkä ja se on aika hidas. Mut se, että jos sä pystyt manipuloimaan sen tästä edestä, eli vetää luistin taakse, päästämään irti, niin kattokaapa kuinka lähellä tuo käsi on kahvaa. Tästä on tosi tosi nopea palauttaa se normaali ampuma-ote. Eikä se vie niin paljon aikaa, ja sen otteen palauttaminen hyväksi on todennäköisempää. Eli siinä tulee myös semmoinen pienempi virhemarginaali, tai virhetodennäköisyys. Jolloin nämä on hyvät. Nämä on monissa aseissa, niin nämä on aika onnettoma, mutta tässä on niin hyvin, hyvin aggressiiviset. Pitäisi olla helppo. Tätä tekniikkaa, jos meinaa käyttää, niin sitä oikeasti kannattaa reenata, koska varsinkin enemmän tämmöisillä edullisemman luokan palveluspistoolilla, niin se luisti voi olla aika raskas. Että se vaatii oikeasti vähän jerkkua, että sen saa taakse. Tässä, niin tämä on hyvin, hyvin kevyt. Tämä on itse asiassa varmasti yksi kevyimmistä niin kuin luistinmanipuloinnista, mitä vastaan voi tulla. Noin. Siis
mitenhän tän nyt sanois silleen, että ei kuulosta liikaa mainospuhelta, koska mainospuhe tämä ei ole. En omista kyseistä asetta, en ole kyseistä asetta ostanut, en, mulla ei niinku minkäänlaista affiliaatiota, mikä se on, minkäänlaista yhteyttä tähän kyseiseen aseeseen, mutta silloin tällöin, tää ei oo, nää videoiden kuvaaminen on vähän semmoista, että no, kuvataan nyt sitten, kun tarvii, että aina se ei ole mikään nautinto. Välillä se menee ihan työstä. Ei tänään. Tänään tää ei mene työstä. Tänään tää menee ihan puhtaasti nautinnosta, koska tää ase on vaan ihan Jeesuksen hyvä ampu. Nopee, helppo. Tää rekyylikäyttäytyminen on 2011 monesti tosi mukava. Eli kun sillä ampuu, niin sitä ei juuri tarvi jerkuttaa, että se pysyy tolle. Se palautuu maaliin välittömästi. Se on vähän kuin niinku se ase toimisi kiskoilla. Monissa muissakin on sitä samaa, mutta ei kaikissa. Osa on semmosia, esim. Muovirunkoiset aseet lähtökohtaisesti, niitä pitää ihan oikeesti jerkuttaa ihan kunnolla, että sä saat sitä hallittua. Tässä ei juuri tarvi, tää pysyy hanskassa tosi helposti. Tässähän on luistin kevennykset, eli täältä luistista on otettu massaa pois tältä edestä näillä leikkauksilla. Ja ajatushan näissä on se, että kun sulla luisti on vähän kevyempi, niin se syklaa nopeammin, jolloin se nopeammin ampuminen on helpompaa. Mä en ihan tiedä, uskonko mä siihen. Ihan suoraan sanottuna. Joo, sillä voi tietyssä aseessa olla tekemistä myös sen niin kuin aseen toiminnan kanssa, mutta se ideologia, että me saadaan massaa keventämällä rekyylikäyttäytyminen vähän nopeammaksi ja helpommaksi, niin en ole ihan varma, että onko me sitä mieltä. Koska jos se luistin liike on myös nopeampi, niin lähtökohtaisesti se vaatii enemmän hallintaa. Koska en mä ole koskaan vielä tavannut asetta, koska hitaampi kuin minä. Ei se ikinä ole jäänyt aseestakin. Se on jäänyt minusta kiinni se ampumanopeus. Jolloin se massan keventäminen, niin ei ole mun juttu. Mutta tämä aseen kanssa, niin emme koe myöskään, että tämä olisi liian ärhäkkä. Koska tietyissä tapauksissa on esim. Ampunut klokeilla, missä on tosi kevennetyt luistit. Monia muitakin, mutta esim. Klokeissa, missä on kevennetyt luistit, niin se ei aina ole hirveän miellyttävä se käytös. 2011-asessa niin en koe sitä myöskään ongelmana. En välttämättä koe sitä hirveänä hyötynäkään, minä henkilökohtaisesti, mutta en hirveänä ongelmana. Ai et. Mutta, koska tämä ase on näin helppo ampua, koska tämä tuntuu tältä, että sen kun mätä menemään vaan, aurinkokin tuli näkyviin, niin mitä jos tehtäisiin pieni tarkkuustesti? Otetaan noin samat pellit, eli noin parikymmentä senttiset pellit, mitä noin nyt on, varmaan vähän vajaa. Aletaan kävelyttää sitä taaimmassa. Ammutaan, me ammuttiin nyt 15, liian helppo. Mennään 25, mennään 50, mennään 100. Katsotaan, että mitä nuo pellit sanoo tällä aseella. metriä. Katsotaan, miten käy. Liian helppo, mennään kauemmas. 50 metriä. Nyt niin kuin huomaatte, niin vaalea pleitti, valkoinen tausta. Ja alkaa olla tosi vaikea nähdä tuota maalia, mutta katsotaan miten käy. Noin, kyllä se sieltä löytyykö vaan. Vaan katsoa, että mihin pitää tähätä. Toi on semmonen, mihin tää punapistetähtäin on ihan pirun hyvä. Koska se helpottaa aika paljon sitä, että pystyy noihin pieniin kaukana oleviin maaleihin ampumaan myös suhteellisen tarkasti. Raudoilla tältä matkalta, niin tohon maaliin, noihin väreihin, niin aivan turha toi. Mut punapiste tähtäimellä onnistu. Mennään kauemmas. No niin, 75 metriä pistolillahan ei nyt ole mikään maailman mahdottomin juttu, mutta niin kuin huomaatte, niin toi maali häviää ihan totaalisesti tuonne taustaan. On kuitenkin semmoinen vajaa 20 senttinen ja saman värinen kuin toi tausta, mutta katsotaan, testataan. Yrittänyt tai laitetaan. Vähän vasemmalta yli. Katsotaan, saadaanko me näin kesken. Tehdään linssin putsausoperaatio, nimittäin alkaa olla linssi niin sumea, että ei näe maalia, kyllä ei tippuakaan. Hetkinen.
Ei saatana, siis ei mitään havaintoa. No, tossa toi on, kokeilla. Kyllä se vaan, kun sen paikantaa tosta se on oikein kohanne. Pelti soi. Mennä satas. Sata metriä. Itse asiassa vähän enemmänkin. En nyt tarkkuus mitannut tätä, mutta kaukana ollaan. Ja niin kuin näkyy, niin maalin erottaminen tältä matkalta, niin punapistetähtää meilläkin jopa ampuminen, niin voi olla aika mahdoton tehtävä. Jos olisi maali, mikä erottuu paremmin, niin mikä siinä? Mutta ampumahan tänne on tultu. 5 patruunaa. Ja mä annan itselle nyt 5 laukasta aikaa osua tuohon maaliin. Jos ei osuta, niin sitten ei ollut mun päivä tänään. Mutta katsotaan, miten käy. Ekalla. Joten voi ampua nää loput 4 nyt toi. Ja viimeisellä. Ensimmäisellä. No okei. Oikeesti 25 metristä noihin maaleihin, niin otan toi ihan mikä päivä vaan. Siis oikeesti ihan jees. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin onkin varmaan hyvä sitten lopettaa tää shootentel tästä Bull Armorin aseesta. En välttämättä muuten edes maininnut tätä mallia. Elikkä tämähän on SAS 2 TAC 5-tuumainen. Joku tämmönen mongo nimi. Mutta joka tapauksessa Bull Armorin 2011. Niin kuin huomasitte, ja varmaan mun ilmeistäkin oli luettavissa, niin ihan älyttömän mukavaa se ampua. Mutta sen lisäksi, että tää on ergonomista hyvä osua tai hyvä ase ampua, niin se on näköjään myös aika helvetin tarkka. Toivottavasti tää oli tämmönen video, tai semmonen video, mistä oli teille hyötyä. Vähintään siitä oli jotain iloa. Toivottavasti viihdytte tämän parissa. Ja sitten ei muuta kuin mehän nähdään ensi kerralla.